hyvää iltaa, Murusni. Se on Mantta Iltajoja ja tälleen. Joo, minä muutin äiti noita poikkeen. Tässä kylällä nykyisin asun ja niin tarkkaan tulemaan niitä ruokavinkkiä vähän enempi. Kauppakassivideoita ja tälleen. Joo. Ilmentyy ainakin ilmakki. Äsken kävin suihkussa ihan ja... Pitu hyvää suihkua tässä uudessa kämpässä ja... Ja... Tälleen. Mutta pelättää hoitotte ieren ja olen kiltisti, niin kuin Mariensi.